Terve! Käydään tänään 2 Proxonin uutta laitetta läpi. Molemmissa hiiliharjattomat moottorit, eli kestomagneettimoottorit. Niistä ei lähde juurikaan ääntä, paljon tehoa ja myös ne on pitkäikäisiä. Samoin molemmissa laitteissa tämä kulmavaihde on Proxonin oma patentti. Erittäin tarkka, kestävä, ei tärise, ei värise ja sen takia nämä laitteet on erittäin hienoon tarkkaan työskentelyyn ammattilaisille ja hyville harrastajille juuri oikeat laitteet. Porakone mukana. Paketissa tulee sovitusistukat, 5 kappaletta. Tässä nyt esimerkkinä timantti, millä voidaan hiota esimerkki posliinilaattojen, kivilaattojen, marmorilaattojen sisäreunat, sisäkulmat. Ja istukoitten koot lähti 1 millistä ja tämä suurin on 3,2. Hiomakoneessa tulee mukana lamellilaikka, karkeudeltaan P100, 6-kolo avain, millä saadaan sitten laikkaa vaihdettu. Tähän sopii halkaisijaltaan 50 millin laikat. Leikkaussyvyys on 14 milliä. Uutuutena on kierrosluvun säätö ja säätö on hyvin pölysuojassa tältä paneelilta ja toimii muistilla, eli kun laitetaan kierroksia lisää ja muistiin välillä sammutetaan virta eri työskentelyä varten virta päälle, sama kierrosluku säilyy siellä. Ja sama paneeli löytyy Kulma Jyrsin koneesta. Molemmat pitkäkaulaiset koneet voi ostaa erikseen, toimitetaan silloin pahvilaatikossa, tai löytyy erittäin laadukkaassa L-boxissa ja on tilaa sitten kaikille terille, laikoille ynnä muulle. Jyrsimen löytyy monenmoisia teriä, on ne sitten timanttiteriä, hyvin pieniä poranteriä, pallohiomateriä, mitä tahansa. Sama koskee hiomakoneeseen, hyvin monipuolinen valikoima, erilaisia laikkoja, on timanttipäällysteisiä laikkoja ynnä muuta. Ja uutuutena esimerkki lamellilaikkaa, mikä on timanttipäällysteinen.